Hyvää viikonloppua, eli hyvää lauantaita. Mä en tiedä miksi mä teen YouTube-videota, mutta ehkä tää on niin vitun kivaa, mutta maybe kaljaa. Niin tää kyllä tässä tuolla pyörii. BB247. Tossa on tossa mun uusi mikseri, jos kukaan ei nähnyt sitä. Tuossa noin. On vähän parempi video kuin tai kuvanlaatu kuin tällä koneella. On tää näppäri. Tommonen. Kaljaa ja viinaa ja huolet ja viina, ota ryppy. Ja haetas ryppy vähän kuota. Elikkä salmiakki näkyy vähän tarkemmin kuin edellisessä videossa, niin äyskellään, että ei tästä vielä ammu. Oho. Ja homma toimii muuten. Mä en kyllä tiedä, mistä mä kuvasin tämän videon, mutta katsellaan taas lisää. Joku päivä saatais kuvattu jotain. Jotakin. Se on hyvää viikonloppuja. Se on morjens.